Nyt vittu, jos me päästään tuonne kaupungin talolle, niin kaikki vittu, siis kaikki pitää ottaa selville, kaikki asiat. Ja mä oon jo huolehtinut, että vaikka vittu mun auto räjähtäisi, niin tää homma hoidetaan loppuun asti. Sellaiset raharikkaat perserreijät pyörittää keskuspankkeja täällä. Ja keskuspankki on yksityisyritys. Sillä on lupa painaa rahaa. Sitten tässä on nyt vaikka Euroopan keskuspankki. Tässä on Suomi. Yeah. Moi, me haluttaisiin vähän lainaa. Niin, tää keskuspankki lainaa meidän valtiolle korolla. Korolla? Korolla. Kuinka ne kehtaa vielä tulostettua? Ja sit kun sitä ei makseta kuitenkaan takas, kun sieltä lantaa lisää ja lisää, tulee korkoa ja korkoa ja korkoa ja korkoa. Niin jos saisit yksityishenkilö, niin voisit se toimia noin. No en todellakaan. Et sun vaikka nyt seuraat 20 vuotta vaan nousit sun velat koko ajan. Vasi voi olla, nyt on printattu oikeesti jo niin paljon rahaa, että tässä tilanteessa pitäisi olla ihan katastrofaalinen. Hei vittu, sitä rahaa on nyt painettu joku 40% lisää, kun meidän raha on 40% tai enemmän arvottavampaa. Niin vittu, pitää nyt jengille maksaa vittu 40% enemmän palkkaa. Nostetaan vittu 5%. Ei riitä, tiiätsä. Ainoa mitä kenraalien pitäisi nyt olla huolissaan on, että monta ydinpommia tänne on asennettu ympäri valtiota. Ja sitten meillä on sellainen punainen nappi. Se on ihan sama, sieltä tulee miljoona venäläistä, niin sit sä painat näin. Ja sitten Pietari räjähtää ilmaan. Ja sit sä sanot, että okei, no Pietari on enää tommonen kraateri, että mitä seuraavaksi me lähtee Moskovaan, että vieläks te olette tulossa. Sitten jada, me olemme tulossa sitten taas. Sitten Moskova räjähti. Ja sitten me kysytään, että ootte sitten nyt oikeesti vielä tulossa. Sitten pitää vaan saada jostain asioita. Niin, mutta ne pitäisi olla jo täällä, että jos me annetaan nyt, jenkit haluaa, että me annetaan vaikka Ukrainalle aseapua, niin meidän pitää vaan, oh kiitos Joe Biden, me annetaan sille kaikki, vaan sanotaan, että niin. Jokaisesta tankista yksi ydinpommi tänne, tiiätsä. Ja sitten, kun se Venäjä alkaa, niin sitten Kaliningradista kuuluu seuraavaksi. Uusi selvitys. Useilla kunnilla jo kovemmat ilmastotavoitteet kuin valtiolla. Ne kattaisivat toteuttaessa yli puolet. Lopettakaa nyt näin. Nyt pitää lopettaa kaikki tällainen paska oikeesti. Nyt. Niinku. Mä oon niinku tajunnut, että tääkin on ihan paskapuhetta tää koko juttu. Aattelen nyt vittu. 70-luvusta asti meillä on selitetty. Ice caps are melting. Oh, the ozone layer. Oh, the famine is coming. Oh, we're gonna die. Ja mitä ei vittu tapahdu. Ikinä ei tapahdu mitään. Ei mitään, ei oikeesti tapahdu. Ihan sama mitä me teemme. Onhan se hyvä, että me saadaan tuolta jotkut saastuttavat jotkut laivat pois tai semmoset jotkut ihan niinku naurettavat, tiedätkö, että mitkä voidaan korvata nykyteknologialla. Totta kai ne pitää saada helvettiin, mutta tällainen joku pakottaminen. Joo, nyt on pakko tehdä tää, nyt äkkiä pitää säästää, joo. Tää on ihan kusetusta oikeesti. Tää on ihan järjetöntä, että kansalaisia niinku syyllistetään ja haukutaan niinku näistä jutuista. Sitä on tehty kymmeniä vuosi syyllistetty ihmisiä tuolla lapset vittu osoittamassa mieltä, ja ne ei taju hevon helvettiä tästä asiasta, enkä mäkään väitä, että mä tajuun. Mä vaan tajuun se, että jos mulle puhutaan paskaa 40 vuotta, niin mä enää kuuntele sitä päivääkään. Mulla on ihan sama, mitkä uudet datat sulla on. 40 vuotta paskan puhetta. 50 vuotta, 70-luvusta asti. Ei enää dumpata mitään ydinsukellusveneet mihinkä meriin, niin kuin neuvostoaikaa tehtiin. Ei enää tehdä mitään tollasia typeryyksiä. Niin kuin, ihmisten oikeasti pitää nyt vaan lopettaa, että kunhan me eletään vastuullisesti meidän omassa maassa, niin me ei tarvitse näyttää vittuukaan mitä ulkopuolella siis silleen tapahtuu. Jokainen maa on niin kuin vastuussa omista jutuistaan. Sitten oli Caruna katuu menneitä virheitä. Emme ole korottamassa hintoja enää kerralla paljon. Niin, ja Pekka Haavisto eroaa nyt jumalauta. Sinä myit tämän paskalajan tonne ulkomaan. Ai niin, sekin joo. Pekka Haavisto myi tän. Ja tässäkin on ihan salee tehty sama juttu. Printeri on vittu laulanut Euroopan keskuspankista. Ja vittu, sit se on tultu niillä rahoilla. Mitä noi päättäjät uskaltaa kävellä julkisesti? Sillä no kun ei kukaan tiedä näistä kusetuksista. Nää on kusettanut täällä vittu vuosikymmeniä ihmisten rahat. Aina. Ja se on vaan... Mulla olisi ainakin turvamies, jos mä olisin niin... Australia omistaa meidän sähköyrkössä, mä en ole ihan päässä.
Vaan nyt Australia omistaa meidän sähköverkon. Kela on miten hyvä sotilaallinen turva meillä on, kun tänne hyökkää joku. Sitten joku vaan soittaa Australian moro, tarvitsi toi sähköverkko sammuttaa. Laitetaan kiinni. Toi pitäisi kansallistaa välittömästi. Kaivokset pitäisi kansallistaa välittömästi. Ja pankit pitäisi kansallistaa ja pistää se oma keskuspankki pystyyn. Ja sitten jos joku tulee joku pierre tuohon itkeen, niin me laitetaan tankit rajalle ja sotilaat kadulle. Ja me sanotaan, että vittu tulkaa tänne vaan, pistetään pari Väinämöinen ohjusta tosta ja pääkaupunkiin. Junnu kyllä kenraaliksi kyllä tässä painaa. No ei, mutta siis ihan oikeesti, jos ulkomaalaiset ryöstää meidät, niin mitä vittu meidän pitäisi tehdä? Olla vaan pylly pystyssä ja sanoa, totta kai kaikki vaan. Kun sun pitää niinku... Niin joo, pitää olla kova ote. Pitää olla kova ote. Ei meillä on mitään. Meillä aina sanotaan, että meillä on vitun kova armeija. Niin ihan paska housuu kaikki johtajat. Jos meillä olisi oikea vittu johtajaismies, niin se olisi jo pistänyt pitää pelleen yllä lopun. No nyt valtamedian edustajat katsoivat, että sä oot tosi populisti. Mitä sä sanot sinne? Mitä sanot, jos joku sanoo tolleen? No, mä sanoisin vaan, käyttäisin valtamedian keinoa, sanoit, kerro mulle paremmin, että miten me saadaan tää maa itsenäiseksi ja että meiltä ei kysytä rahoja. Nyt kun mä oon tajunnut, että tää on ihan vitsi, tää koko hallitus, tää on ihan kusetusta, noin kusettaa meidät koko ajan enemmän ja enemmän, niin pitäisikö mulla olla jotenkin tyytyväinen tähän toimintaan? Totta kai mä sanon, mitä mieltä mä oon tästä hommasta. Siin milloin muuten aletaan puhumaan asuntotukibisneksen verottomista osingoista? Se unohtuu demareita niin, aina. Sekin on sellainen kusetus, mikä on pyörinyt satana vuosikymmeniä. Et esitetään, että ollaan köyhiä asialla, omistetaan asunnot ja nostetaan sitä vuokraa, yksi on vuokraa. Sitten sanotaan, oi kun on niin kallistunut nämä asunnot, pitää äkkiä köyhille saada lisää asumistukea. Eli suoraan lapioidaan valtion rahaa omaa taskuun. Tääkin on sellaisen konsernin tää, missä me ollaan. Tää kaava toistuu nyt kaikissa asioissa putkeen. Kusetus, totuuden paljastus ja sit kielletään tai vähätellään asiaa. Niin, vastuun pako. Ja aina, koko ajan toistuu uudestaan ja uudestaan. Ihan sama kuin Trump ja Biden. Biden tuli taloutakin parit jotkut liberaali. Tuollaiset niinku executive orderit. Ja sitten ei muuta kuin joukot Afganistanista ja muuri pystyy ja lapset häkkäihin. Ja sama meininki jatkuu kuin Trumpin aikana. Niinku siis... me ollaan vaan tällaisessa karusellissa. Meitä kusetetaan joka vuosi niinku. Taas tulee seuraavat pelastajat, ketkä hoitaa talouden kuntoon. Sitten taas autoilijoita kiusataan, bensa- ja dieselin verotuksessa esitetään tuhtia korotusta jo vuonna 2000. Nyt me annettiin rahaa ulkomaille ja tässä on se tulos. Miksi te ette vittu voinut printata sieltä printeristä sitä 7 miljardia enemmän rahaa ja lopettaa nämä korotukset? Nyt se printeri vittu käyntiin oikeasti. Otetaan velkaa ihan vitusti. 100 miljardia vuodessa. Ja kulutusjuhlat pystyy. Mitä siellä on väliä enää, kun se on ihan vessapaperia se vitun raha? Nyt pistetään printeri päälle oikeesti. 2023 slimmillä valtiovarainministeriksi. Ja printeri laulamaan. Siinä mä sanon oikeesti. Printeri on 100 miljardia velkaa vuodessa. Joo, tulostetaan juutalaisittain. Tämä on ihan naurettava tämä meidän nykyinen tilanne, niin kuin, että sä voit jollain lainsäädännöllä niin kuin, tehdä jostain asiasta niin kuin, pahan tavalla, vaikka psykedeeleistä, tiedätkö sille. Mä en ole ikinä itse asiassa käyttänyt amfetamiinien kokainiin, mutta siis jos joku, en mä niin kuin, näe sitä sellaisena, tiedäksä. Jos joku käy duunissa, niin kuin, vähän niin kuin Sveitsissä on niitä ihmisiä, kello on se heroiniongelma. Ne saa sitä valtiolta, kun ei se maksa valtiolle mikään huumeiden valmistus mitään. Ja sitten voi käydä duunissa ja sitten vaikka niillä on se habitti, niin varmasti on mukavampaa, kun ei tarvitse ryöstää kaikkea mummoja, että saatiin. Että sitä voi vaan hakea sitä. Ajattele, miten tylsää siitä kaman vetämisestäkin tulee. Ei ole enää jännitystä, ei vitsi, tänään ryöstin 3 mummoa. Jep. Et sit sä haet vaan siellä muitten niinku kaastaa, kiitti. Sun on tehty ihan vitun vaikeeksi, että se, että sä pääset tonne yläluokkaan. Ihan, sä menet johonkin vittu istuun johonkin instituutioon. Niinku, ajattelet, että sä aloitat 7-vuotiaana. Sit sä luet lääkäriksi, niin monivuotias sä sit oot. Eli 20 vuotta sun elämästä sä istut vittu instituutioissa. Ihan sairasta vittu, oikeesti.
Ajattelen, mihin potentiaali ihmiset pääsis, kun ei tarvitsisi istua tuolla. Silloin, kun koulu aloitettiin, niin se oli sunnuntai-koulu, tiedätkö? Se mentiin kirkolle opiskelemaan vähän matematiikkaa, äidinkieltä ja tällaista. Kunnes sitten tuli nämä miljardöörit, ja me halutaan parantaa tätä järjestelmää. Pistetään nämä vittu viitenä päivänä viikossa kouluun 8 tunniksi. Kuuntelee vittu aivopesua sinne tälle. Aivopesu. Tietysti koulutus on tärkeää, mutta se pitäisi olla tietysti sellaista koko ajan semmoista... Bro, mä menin totona... Nyt meillä on jotain vitun sateenkaaripajoja tuolla, tiiätsä. On aika kauas menty siitä, että käytiin sunnuntaisin koulussa ja nyt vittu sateenkaaripajatkin on pakollista paskaa, tiiätsä, lapsille. Ja opetetaan siihen rytmiin, tiiätsä, kun sä käytit vittu siellä instituutiossa 20 vuotta, niin sit opetetaan siihen rytmiin, aamulla pitää herätä, olla tehokas orja, ja sitten illalla tulla kotiin. Ja sitten toistat sitä, kun sulla on 20 ekaa vuotta tungettu sitä tonne päähän, vittu, tiiätsä. Tää ei voi olla optimimalli, vittu, että yksi joku, pahimmillaan ihmisillä vaikka, vittu, yksi... Kahes osa elämästä menee vittu instituutiot, jotka kuolee nuorempaan. Aattele, mitä vittu, ihan ajan hukkaa. Ja sit tästä on tullut joku normi meille, että näin pitää ihmistä. Eikö meillä on nykymaailmassa kaiken tämän teknologian jälkeen on joku tehokkaampi tapa hoitaa niinku tää opiskelu ja koulutus ja kaikki. Tää on niinku tietysti tämmönen orjajärjestelmä. Meillä on opetettu, että meillä on demokratia ja vapaus. Ja sit ekat 20 vuotta vaataan enemmän kuin on esikouluja nää. Sulla vaan työnnetään sitä orjadataa päähän, tietysti. Tää on se normaali. Jos meillä olisi oikeasti niin kuin hyvä yhteiskunta, niin ei olisi mitään tuollaista riistoa ja ei olisi mitään vittu verotusta ja byrokratiaa ja tuollaista, kun ei tää oo. Tää on vaan tällainen himmeli, mitä on vaan, tiedätkö, purkkaa vaan laittu koko ajan päälle lisää ja lisää, kun tulee jotain ongelmia. Tänään sain taas uusia... Mä tapasin sellaisen salaseurajäbän, se on ruvennut lähettää mulle ihan hullun matskuun. Siis nyt ei puhuta mistään niinku näistä suomalaisista muurareista, nää ei oo mitään verrattu siihen. Se lähetti mulle ihan hullun uutta matskua ja sitten myös muut on lähettänyt tuota historiamatskua. Ja nyt siellä on muun muassa siellä www.leveli.fi/historia, niin siellä on Paavin kirjeet käännettynä suomeksi, missä näkyy selvästi, kun Paavi antaa käskyjä. Hyökkäyskäskyjä tänne Suomeen silloin 1200-luvulla ja joskus. Sen takia, miksi mä aloin tutkia tätä alun perin, että täällä on joku vienyt perkele pyhältä Rooman imperiumilta mainetta, saatana hurrit täällä. Ei, tällainen niin kuin peli ei tällainen vetele, että et kirjoitellaan sankaritarinat, missä ruotsalaiset täällä opetti. Ruotsalaiset vittu sai turpaa suomalaiset. Sitten tänne tuli tanskalaiset, Saksan eliittiritarikunta, kovin ritarikunta, mitä oli koko Euroopassa siihen aikaan, pyhiä miehiä. Ja sitten vielä ortodoksit hyökkäsi tuolta, niin sitten Suomi niin kuin mureni. Mutta ei ennenpää. Sitten nyt ruotsalaiset on taruillut tuonne jotain paskaa tuonne historiaan. Joo, työllä me yksin tää koko homma hoidettiin. Bullshit! Ja nyt mulla on lähes frendi, Venäjän kääntäjä, se on lähes Pietariin. Ja sit ruvetaan kaivaa Pietarista ja ruvetaan kaivaa Moskovasta. Ja vittu, me kaivetaan nyt joka paikka. Nyt se historia kaivetaan esille keinolla millä hyvänsä. Tää on ihan naurettavaa, tällainen vitun pelleily. Sit meillä on, ja niinku, meillä on mukaan joku tällainen meidän kulttuuria ylläpitävä joku vitun mesta. Ja sit se vaan tuhoo meidän historiaa. Perkele. Tällaista kun kävis Roomassa, ne olis kaikki kadulla taas. Oikeesti mun niinku enää jaksa tällaista, tää on ihan järjetön. Mikä helvetin museo, vittu kansallismuseo, tuhoo kansallisaarteita ja piilottelee niitä siellä kellarissa. Mä pidin tätä ihan humpuukina, kun se arhi kävi täällä. Ei oo. Ja siksi mä aina sanoin, että kun mulle voi tulla kertoa näitä tällaisia asioita, mä kyllä otan kaikesta selvää, koska mua ärsyttää tollaista, niinku tällaiset pitkään jatkuneet ihan sekoilut. Nyt mennään tähän UFO-uutiseen, missä mainitsit just äsken. USA:n puolustusministeriön salaisen ohjelman entinen johtaja, meillä on kiistattomat todisteet UFOista. No joku sanoi nyt UFO-ta vaikka... Aattele, kun UFOt tulee, niin ne laskeutuu tähän EU:hun. Ne katsoo, tuolla on iso bisnesdiili meidät. Mitäs siinä? Ai näille kusettaja pankkiireille pitää antaa näin paljon rahaa. Ei jumalaa, suksitään helvettiin täällä.
No mietin nyt, kun ne tulee tänne, katso, että tää on kivi, missä ihmiset tappaa koko ajan toisiaan ja ryöstää toisiaan. Ja ne on ihan moraalittomia psykopaatteja, ne on kaikki johtajat. Nehän lähti saman tien pois. Tai ehkä jopa tuhoista planeetaa, ettei me ikinä pääse avaruuteen. Tällaiset sekopäät.